Heipä hei! Tänään lähdetään onkimaan salakoita ja siinä sivutuotteena yritetään isompaa ahventa. Eli salakoita yritetään saada niille ahvenille täkykaloiksi, että silleensä. Tänään on sen verran kova tuuli, että minä en lähde veneellä nyt järvelle tänään. Huomenna lähetään, mutta tänään pilkitään, eli laituripilkintää, salakoita ja ahvenia. Huomenna sitten iso haukea uistelemaan. Jotenka ei muuta kuin kuvaillaan, kun lähdetään tonne Tahkorannan suunnille täkyjä pilkkimään. Vähän mäskiä heitetään niille kanssa. Living like a lover with a red iPhone. Looking like a tramp, like a video gram. Demolition woman, can I be your man? Minähän sanoin, että ne ilmoittaa aika heti kyllä tässä. Se huomasi, se salakka lähti tonne sivulle karkuun ja minä saman tien vetäisin niin sinne kiinni. Se yleensä ottaa sen hyvin. No mut sitkeä. Selvä kanta-ahven, saatana museon yhteisön joka kohdassa. Vähän ota 700 vaan se feikta. Eikö sulla vaaka? Vittu pitää pihittää paljon tonne. Mulla on pihit. No. Eipä ookaan vaaka. Kyllä saada se vielä loppujen lopuksi. Ai jää. Antaa käteen. Vähän isomman kalalla. Kokoinen. Pitää käydä. Pitää käydä kuitenkin koskea tuon niihin meräpänä niin kyllä. Missä tuo vaan... Onko se tossa naru? Missä tuo narukasa, niin siinäkö sulla on se ahto? Onko nyt hämmää tällä? Voi tuo kalahaju vähän haukkuu näitä ammia. Jos yksyllä saatana ärsytä, kun ne herää aamulla, niin sieltä saat vähän niinku kaveri. Niin. Aika vahvat siihenkin, koska sekin ei kehtaa tuumaakaan antaa periksi, kun se on muuten sitten siinä jos sen tuot... Siellä nyt vetävät sen Nikon niitä... Moi! Nyt oli nimittäin ihan yhtä hyvä tarppi kuin tuo iso. Oi, hyvänen aika se. Joo. Hauki. Toomi. Eikö se ole kovampi koukkuja? On mulla yksi. Voi perkele. Se ihan lähti niinku pohjaa ois. Hemmetti soiko. Oh. Ei kai oo, mut kyllä noitakin puhun niinku. On tässä laituri alaa silleen kuitenkin. Niin, eikö veneitä eikä mahtuu vaikka ihan molemmin puolin oppimaan tässä.
Kävi ainakin nykimässä. Tuovatko yksi? Siinä lähti yksi pesää. Tuota älä hävitä, siinä on professori. Tuota saa ylös. Oho! Mitäs se on? Tuleeko sieltä muuta sitten? Haluatko sä joku siiman? Ei. Tuossako? Ihan isompaa. Varmaan haukiko. Voi olla iso haukila, mutta voi olla iso taini. Roni, tuu katsomaan. Tää oli salakyllä, se ei oo siihen heitin. Tämä on. Edes Huruslahesta ei tule tämmösiä. En oo minäkään ennen nähnyt tuommoista. No se kuule pitää laittaa luontoiltaan tuo. Se on tämmönen ihme pallo tuo. On niitä tossa pyytään juuksessakin. Oliko tuolla on ihan samalla se jota pyytellä. Voi hyytelö sen. Johan siellä vehtii sitä kalaa. Tämä on pönää. Ei, se pääs irti. Pääs. Pääs irti. C ja R. Isompana takas. Mä laitan katsoa kiertäytyy tuohon kulillaan. Yeah. Onko taas?
Onhan haavi Antti. Hirveen purkova tämän paha. Menee jo vuotosta. Menee jo kiva. Näetkö? Viime viikonloppuna kun Antti jos ympäri veneen. Et pohjoista ympäri laituri. Ihan komea. Lähtee mukaan. Paksu kuin mikä. Tätä iso. Paksu. No ei ollut näkemisen arvosti. Tämähän on kun ammattimies laittaa perukkeen heti. Älä kaskele minua. Saasinkas. Ei, samaan kokoinen läpi. Olisi isompi. On nääkin ihan tämmöisiä kevyjä vehkeitä. Nyt semmonen 2 kilon ahven. Kyllä paljon hauki. Rupeaa vähän haukiin. Aika hyvin ottaa vielä tuohon salakkaan näkyy. Ottaa se. Se on huono vapaa. No, siinä on hieno vapaa. Kootetaan tuo vapaa saa. Päivän pihihauki. Kisamitta. Aika herkästi nousee. Ollaan salakka ja jikipää. Niin. Eikö minä yhdessä jenkkiläisessä kalastusohjelmassa, kun minä katsoin niin bassia ja kuhamia samalla tyylillä. Joo, kyllä mä tuin, että kuhaa voisi olla hyvä. Levilläkin on tuolla hauki. Ja muutama ahven saattaa nyt ja sitten niin näitä haukia.